Mä haluaisin kehua mun psykologian opettajaa Oulun lastentarhan opettajaopistossa. Joo, hän oli siis opettaja, joka innosti meitä varmaan kaikkia opiskelijoita. Ja ennen kaikkea se, että hän opetti sen, että ei saa tehdä semmoisia hätiköityjä niin kuin johtopäätöksiä, että pitää ehkä kyseenalaistaa vähän asioita. Ja mulla on jäänyt semmoinen vahva esimerkki siitä, kun hän sanoi, että jos pieni lapsi piirtää vaikkapa paperin täyteen mustalla, niin välttämättä sillä lapsella ei ole mitään hätää. Se ehkä vaan tykkää sitä mustasta väristä. Ja tämä oli semmoinen, mulle ainakin semmoinen valtava oivallus, koska hirveän helposti me tehdään semmoisia niin kuin liian pitkälle meneviä johtopäätöksiä jostakin. Se, miksi mä halusin tämän Hannu Soinin vielä ottaa, niin on se, että mä haluan korostaa tätä varhaiskasvatuksen merkitystä. Koska päiväkoti todellakaan ei ole mikään säilytyspaikka, vaan se on tänä päivänä se on ihan varhaiskasvatusta. Ja siinä suhteessa niin tämä Hannu Soini on kyllä tehnyt ihan mahdottoman hyvää työtä.